10 vuotta sain rauhassa tehdä töitä. Nyt on ajat toiset. On ne blogit ihmeellisiä. Yksi kirjoittaa ja toiset tekee perässä. Hello, this is Avocado Tukku from Finland again. Yes. Onhan se hyvä. Kyllä mä guacamoolestakin tykkään. We need more, yes. Thousands of kilos. Kauankohan tätä jaksaa? No, I need 5,000 kilos. Yes, I know, but it's a very big boom here in Finland. It's avocado pasta boom, you know, yes. Joo, mutta koko Suomi näitä haluaa juuri nyt. Mä en kerkiä. Can you deliver us? Viimeistään perjantaina. Ruokaa se vaimokin ennen laitto. Nykyään se tekee safkaa.